Ja samaan aikaan haluaisin kysyä teiltä sitä, että kuinka paljon, pääministeri, te tiesitte etukäteen tästä tilanteesta, joka oli syntymässä perussuomalaisten eduskuntaryhmässä, perussuomalaisten puoluekokouksen jälkeen. Kuinka paljon teillä oli tietoa siitä, mitä lähtee käytännössä tapahtumaan? Että kyllä tämä näytelmä, huonosti käsikirjoitettu kesäteatterinäytelmä näyttäytyy nyt todella ihmeelliseltä kokonaisuudelta tässäkin keskustelussa. Pääministeri Sipilä, 3 minuuttia. Joo, mielellään. Arvoisa herra puhemies, nyt tämä pääargumentti oppositiolla näyttää olevan se, että tästä olisi tehty käsikirjoitus ennen viikonloppua jo hallituksen piirissä. Edustaja Lindtman kysyy, että voinko vakuuttaa, että näin ei ole. Voin vakuuttaa, että näin ei ole. Hallituksen piirissä ei ole, ainakaan sellaisessa keskustelussa en itse ole ollut missään mukana, että tällaista suunnitelmaa olisi tehty. Olisihan se ennenkuulumatonta miettiä puoluekokouksen mahdollisia lopputuloksia, tehdä siihen suunnitelma etukäteen. Tämä on ihan mielikuvitustarinoita, joita lehdet kirjoittavat ja te täällä toistatte. Tällaista keskustelua ei ole ollut olemassa. Sellaisia viitteitä esimerkiksi hallituspuolueiden kesäjuhlassa Kesärannassa oli, että jos tämä poliittinen koti palaa, niin kuin täällä on käytetty esimerkkejä, että silloin voi liikehdintää tapahtua esimerkiksi siten, että edustajia siirtyy toisiin eduskuntaryhmiin. Tällaista keskustelua oli tiistai-iltana. Muutamat perussuomalaisten kansanedustajat tällaista ennakoivat tuossa tilanteessa tapahtuvaksi. Mutta että syntyisi uusi ryhmä ja vielä näin iso ryhmä, niin tällaista keskustelua ei ole käyty. Sellaista en ole kuullut mitään ennen tuota viikonloppua. Sunnuntai-iltana kuulin ensimmäisen kerran jotakin mietintöjä olevan. Maanantaina, kun päätös tehtiin, että arvoeromme on kasvanut liian suureksi, sen jälkeen nuo vaihtoehdosta keskustelut alkoivat voimistua ja kello 12 tämä uusi vaihtoehtoryhmä on kokoontunut ja sen jälkeen sain siitä pöytäkirjan ja soitin muistaakseni noin 14.30 matkalla Kesärantaan sitten ryhmän puheenjohtaja Simon Elolle ja kysyin vielä muutaman kysymyksen tähän liittyen. Ja sen jälkeen teimme yhdessä päätöksen valtiovarainministeri Orpon kanssa, että tämä prosessi keskeytetään tähän. No ketä valtiosääntöasiantuntijoita on kuultu? Ollaan kuultu Hidéniä, Tiitinen on kertonut tähän, mutta myöskin oikeusministeriössä on tehty meille muistio asiasta kansliapäällikön johdolla ja oikeusministeriössä, niin kuin oikeusministeri juuri kertoi, on tehty laaja pohdinta siihen, että mitä tämä tarkoittaa. Myöskin Lavapuron, kun täällä viitataan, niin hän sanoi, että lopputulos oli juridisesti oikein. Tämä on vähän ongelmallista, kun me aina lainaamme vain pätkän kunkin lausunnoista. Vastauspuheenvuoro edustaja Lindtman. Arvoisa puhemies, pääministeri, juuri äsken sanoitte, että missään tapauksessa suurin piirtein niin, että olisi absurdia, että siellä varauduttaisiin eri vaihtoehtoihin yhden puoluekokouksen takia. Suurin piirtein näin. Valtiovarainministeri Orpo juuri edellisessä puheenvuorossa sanoi, että totta kai varaudutaan eri vaihtoehtoihin. Ja kun kysyin teiltä, käytiinkö hallituksen piirissä keskustelua tästä, niin ministeri Soini, joka ei ole täällä vastaamassa, yhdyn Henrikssonin pahoitteluun tästä, hän kirjoitti blogin viikko aikaisemmin, jossa hän tuomitsi mahdolliset loikkarit ja on myöhemmin käytännössä tunnustanut sanomalla, että sille blogille oli paikkansa, koska hän näki tämän vaaran. Nyt ministeri Soini on jo tämän tunnustanut. Tästä on kyse. Ja vielä mitä tulee tähän Lavapuroon, hän esitti huolensa siitä, että hallituskriisi juuri silloin maassa, kun ei ole nimettyä oikeuskansleria, hän piti tätä syntynyttä ongelmaa vakavana ongelmana. Aiotteko sivuuttaa hänen näkemyksen tuosta vain?
Pääministeri paikalta 1 minuutti. Arvoisa puhemies, tässä nyt tosiaan menevät huhut ja suunnitelmat sekaisin. Hallituksen piirissä triona tai sellaista keskustelua, missä itse olen ollut osallisena, ei ole ennen tuota viikonloppua ja tuota äänestyspäätöstä, jossa olisi jotakin tämän kaltaista ennakoitu, mietitty, saati sitten suunniteltu. Sellaista ei ole ollut. Vastauspuheenvuoro edustaja Niinistö. Edustaja Zyskowicz, vastauspuheenvuoro. Arvoisa herra puhemies, elämä on usein mielenkiintoisempaa, jos ympärillään näkee paljon salaliittoja. Itse voin vahvistaa yhden salaliittoteorian. Kyllä, me kokoomuksessa valmistauduimme siihen tilanteeseen, että Jussi Halla-aho valittaisiin perussuomalaisten puheenjohtajaksi ja perussuomalaisen puolueen luonne muuttuisi. Kävimme useita keskusteluja ministeri Orpon johdolla pienessä piirissä, jossa totesimme, että sellaisessa tilanteessa emme halua jatkaa yhteistyötä perussuomalaisten kanssa niillä syillä, jotka ministeri Orpo on moneen kertaan todennut. Oliko sitten olemassa joku suunnitelma, että jatkamme perussuomalaisista irtoavan lohkareen kanssa? Ei tietystikään. Ei ollut mitään tietoa tällaista. Huhuja oli talo täynnä. Päärakennuksen remonttimiehetkin varmasti ovat näitä huhuita kuulleet täällä käytävillä. Mutta mitään tällaista suunnitelmaa ei tietystikään ollut. Päinvastoin valmistauduimme uusiin hallitusneuvotteluihin, kun Halla-aho oli valittu. Ministeri Orpo. Niin, arvoisa puhemies, voin vaan vielä vahvistaa ja todeta sen, että hallituksen piirissä ei ollut mitään suunnitelmaa sen kaltaista, mitä on tapahtunut. Ei sitä ole pystynyt kukaan ennakoimaan, vaan aivan selvä spekulaatioita, kuten edustaja Zyskowicz hyvin kuvasi. Niitä oli tulvillaan. Erilaisia pohdintoja siitä, että jos käy niin ja niin, loikkaako joku, syntyykö joku ryhmä. Mutta se, että on näin suuri ryhmä, joka irtoaa perussuomalaisista, se ei ollut ajatuksissakaan. Kun se sitten selvisi ja vahvistui tiistaina, sen jälkeen tehtiin johtopäätökset ja ratkaisut. Viikonloppuna, kun perussuomalainen puolue piti puoluekokoustaan, uudisti itseään niin kuin uudisti, ja kuten puheenjohtaja Halla-aho totesi, niin meidän puolueemme profiili on muuttunut. Ja kun katsoo sen taakse, mitä se tarkoittaa, niin meille kokoomuksessa oli hyvin selkeää, että me emme pysty yhteistyötä jatkamaan. Se on täyttä totta, että tämä päätös tehtiin siltä pohjalta. Sen jälkeen, kun sitten yhdessä totesimme, että yhteistyö on päättynyt, sen jälkeen lähdettiin hakemaan uusia ratkaisuja. Tavoitteena enemmistöhallitus ja se, että se jatkaa sitä hallitusohjelman toteuttamista, jota me olemme tehneet. Ja me, toisin kuin oppositio, uskomme siihen hallitusohjelmaan. Vastauspuheenvuoro edustaja Turunen. Puhemies, on jollain tavalla tässä asian sisällä ollut ja asian ytimessä ollut ja omalta kohdaltani voin antaa täysin todistuksen niin Orpolle kuin pääministeri Sipilällekin tässä. Tämmöisiä etukäteen kirjoitettavia käsikirjoituksia tai suunnitelmia ei yksinkertaisesti ole voinut tehdä myöskään sen takia. Mistä tiedetään, että perussuomalaisesta eduskuntaryhmästä riittävästi esimerkiksi eroaa porukkaa? Kuka takaa, että 20 kansanedustajaa lähtee kävelemään? Ei kukaan. Ei tämmöistä suunnitelmaa etukäteen pysty millään tavalla tekemään. Mä puhun nyt suunnitelmasta. Ja tämä tilanne tietysti on ajatunut, mutta eniten mä olen nyt hämmästynyt tässä keskustelussa siitä, että jopa vihreiden ryhmäpuheenvuorossa huudetaan niin kuin Halla-aho hallitukseen. Ja tämä kuuluu vähän niin kuin vasemmistoliitonkin puheenvuorossa. Kyseenalaistetaan se, että Halla-aho ei kelpaa hallitukseen. Niin tämä on jotenkin käsittämättömäksi mennyt tämä keskustelu. Onko tosiaankin näin, että oppositio haluaisi, että Halla-aho olisi reilusti sitten hallituksessa mukana?